suoraan ajo. Sulla on niin paljon leveämmää, sulla ei helmat, ne ei ole kiinni tuohon kiveen. Ja sittenhän se on, kato, siitä on se helma melkein otettu kokonaan poiskin, että se on vielä aika korkealla. Joo. Se on. Ja sit kun ei kaasua, niin kyllä sitä käyttää, kun siellä hidas ykkönen. Niin. Tuntuu, että tässä kertaa on iso toi ykkönen. Niin, siellä on vaan 3 miljoonaa alla. Niin. Mulla on kanssa vakio välit ja 3-7. Se on hieno, kun menee sitten tuon sen välitetyn perässä, kun on letkossa, kun syttiä koko ajan kyttimelle. Niin, no joo, aivan. Nyt meni aika hyvin. Jos noi tukit vaan pysyis tossa, niin vähän tuli tänne etupuolelle. Joo. Vois nousta niistä päälle. Joo. Tai sitten ei.